niin, tervetuloa katsomaan ovella ohjelmaa. Tänään mulla on vieraana hyvä ystäväni Tapani Sopanen ja käsittelemme kirjaa Tänään olen elossa Aki Hintsasta, Oskari Saaren tekemää kirjaa. Ja Tapsa on Akin ystävä oikeastaan sieltä nuoruudesta. Joo. Jo. Mites tutustutte Akin kanssa? Mä olin turkulaisessa lääkefirmassa myyntipäällikkönä, tai niin siihen aika kenttäpäällikkö oli se nimitys, niin Aki tuli opiskelemaan lääketiedettä sinne, ja mun vastuualueeseen kuului sitten myöskin lääketieteen opiskelijoihin pitää tätä suhdetta ja kertoa meidän toiminnoista ja meidän lääkkeistä ja kaikista sellaisesta. Ja Aki oli sitten mukana siellä ja sitten myöskin seurakunnassa, ja siinä mä opin tuntemaan häntä, ja meistä tuli hyvät ystävät ihan siitä asti. No, teille kemia lähti toimimaan heti. Yllättävän hyvin. Akihan oli ihmeellinen henkilö hahmottamaan niin kuin ihmisiä. Mä itse kysyin häneltä joskus, että kuinka kauan meni, että hahmotit mut. Hän sanoi, että 10 minuuttia. Mä luulen, että tuossa tapahtui hahmotus sun kohdalla salman nopeasti. Joo, siis täysin selittämätön. Me ollaan esimerkiksi luonteeltamme hyvin erilaisia oltu, ja varmaan niin kuin ajattelutavoilta ja sosiaalisuudessa Akihan oli aika pidättyväinen, ja se on nuorena hyvinkin pidättyväinen, niin se vaan lähti. Se, jotenkin se luottamus syntyi niin kuin saman tien ja jopa niin pitkälle, että sitten kun Akihan oli huippu-urheilija ja kun mulle kuului nämä kaikki jutut, niin mä tietysti käytin sitä omaa asemaani hyväksi, että mä järjestin sitten yliopistolla näitä kaikenlaisia urheilukilpailuja, ja Aki oli niin valtavan hyvä, niin se oli semmoinen kova kaveri voittamaan, ja oli sitten tämä squash-mestaruuskilpailu, tähän mä tiennyt, että se on siinäkin hyvä. Joo. Ja se hakkas finaalissa sen toisen kaverin ihan selvin luvun, ja palkintona oli sitten sellaiseen ravintolaan, jonka vaan haluaa valita Turusta, hyvän ravintolan, illallinen kahdelle hengelle, jonka meidän firma maksaa. Se oli okay. Se oli opiskelijoille kova juttu. No, niin, no, Aki voitti, ja mä sanon Akille, että okei, nyt sitten sulla olisi tällainen juttu, niin sun pitää hommata nyt sitten joku seuralainen, jonka tutsui. Eihän mulla ole ketään, en mä tunne täältä ketään. Aki oli ihan hämmentynyt. Mä sanoin, että hei, on rauhassa, mä hommaan sulle. Ja mä tiesin, että opettaja-opiskelija, semmoinen vaalea, kaunis nainen, oli uskovainen tyttö. Ja mä ajattelin, että mä pyydän Marketaa sinne. Ja mä sitten sanoin, että haluat saa ilmaisen päivällisen. Totta kai, sanoi Marke. Ja mä yhytin ne yhteen sitten ravintolassa ja sanoin hovimestarille, että saavat tilata mitä tahansa, ja lasku mulle. Ja sitten kun mä olin lähdössä pois, niin tempas mua kiinni tihasta, sanoi, että älä lähde mihinkään. Se oli ihan kauhuissa, että se joutui jäämään tytön kanssa kahdesta. No, mä läksin, ja sitten heidän tarinansa alkoi, ja Markesta tuli hänen vaimonsa. Joo. No se uskonnollinen puoli, mitä tämä kirjakin vähän sivuaa päiväkirjan muodossa, ja Oskarilta meni aika pitkä aika tämän kirjan tekemiseen. Ja hän yritti poimia sieltä sitten päiväkirjasta ihan sellaisia kohtia, mitkä ihmisiä puhuttelee, ja kyllähän ne puhuttelee. Mutta siinä oli tämmöinen, kun ajatellaan sitä Akin uskonnollista puolta, mikä tässä roikkuu mukana niin kuin tässä kirjassa, niin okei, Jeesus ilmestyi heinäkuussa kello 4.30 ja sanoi, että pitäisi tehdä niin kuin kirja. Joo. Syvemmästä koresta, tämmöisestä hengellisestä, joka kun Aki oli sen hyvinvointiympyränsä rakentanut niin, että siinä oli niitä eri osa-alueet ja ytimessä oli tämä kore, niin nyt tästä pelkästään tästä koresta. Joo. Ja Akille se merkitsi Jumalan lapseutta, ja Aki kertoi siitä, että tuli tämmöinen tehtäväksi anto. Mä kysyin, että kuka siinä sitten puhui. No, hän on se sama, joka on aina ollut. Ja
ja tota, asia tuli hyvin selväksi. Hän yritti intää vastaan, että aika on loppumassa, hän on kuolemansairas, mutta sanottiin vain, että aika on riittävästi, Joo, alan hän toimia. soitti mulle Joo. silloin seuraavana päivänä, kun tämä oli tapahtunut. Joo. Ja mulle hän sanoi, että Jeesus ilmestyi. Hän Joo, käytti kyllä. tätä sanaa, Jeesus No ilmestyi, niin, ja joo. tota, sanoi hänelle juuri näin, niin kuin sanoit. Ja hän sanoi, että hän on 3 viikkoa tai 3 kuukautta elinaikaa. Joo. Sehän oli silloin se Niin oli se. tieto. Joo. Ja Jeesus oli vain sanonut, että tämä ei ole sun ongelmassa, tämä on mun ongelma. Joo. Mutta sun täytyy tuoda se kore. Se Joo. hengelle, se aito kore, mikä on se ydin, Joo. niin vahvasti esille Davosissa siellä, johon tulee kaikki maailman johtajat. Joo. Ja tota, se oli varmasti sellainen juttu, jota ei kukaan pysty keksimään. Et kun mä mietin Akin tätä hengellistä vaellusta sieltä ihan nuoresta asti. Akihan ei ollut tämmöinen tusina kristitty, joita on 13 tusinassa ollenkaan. Hän oli hyvin kriittinen kaikkiin semmoisiin, sanoisiko semmoisiin ilmiöihin, jotka ei perustu tähän, mitä Jumala oikeasti ilmoittaa. Ja Aki oli hyvin kriittinen. Ja sitten hän oli hyvin kriittinen semmoisiin löysiin puheisiin tai tämmöisiin lupauksiin, jotka ei mihinkään perustunut, vaan johonkin mutuun. Ja tämmöiseen, niin kuin sanoisiko, semmoisiin hengenliikutuksiin, jotka ei ole hengestä, vaan sielusta. Hän on hyvin kriittinen tällä. Ja sitten hän saa keskellä tai Saamuella tämmöisen vahvan niin kuin hengellisen ilmestyksen, jonka joku voi sanoa, että se on ihan hatusta vedetty. Ja hän sanoo, että se on Jeesus, joka on siinä. Eikä mulla ole mitään syytä edes epäillä, ettei näin ole. Mä oon ihan varma, että se oli Jumalan antama näky. Akissa kulki merkillisellä tavalla se hengellinen elämä siinä, mutta mitä mä sanoisin, maailman ihmisetkään eivät vieroksuneet häntä. Päinvastoin kerran hän sanoi, että hän piti lausannessa sadolle pankkiireille tilaisuutta, luentoja, ja sitten tuli hindulainen nainen, vanha pankkiiri hänen luokseen ja sanoi, että herra Hintsa, teidän puheessanne ja olemuksessanne on merkillinen voima, että mikä se on. Ja hän on pyhä henki, mä oon Jeesuksen seuraaja. Niin tämä nainen oli sanonut, että sitä me kaikki kyllä tarvitsisimme. Sitä me kaikki tarvitsisimme. Ja Akin tämä rooli, kun mä tein työtä paljon myöskin silloin huippu-urheilijoiden kanssa, Akin kanssa 3,5 vuotta Suomen olympiakomiteassa yhdessä, kun mä olen valmentaja myöskin ja valmennan ihmisiä. Ja itse asiassa silloin aloitettiin rakentaa sitä ympyrää. Joo. Ja se meni erilaisissa muodoissa. Akihan sai sen sitten hyvin voimakkaasti siellä Etiopiassa, kun hän oli tota lähetyslääkärinä, niin sai vahvasti se yksi lauantai, kun tota, sissit oli ampunut tota, ihmisiä bussiin ja se bussi ajettiin klinikan eteen, niin hän kertoi mulle vaan, että kun sen päivän, kun he auttoi ja leikkasi ja tota, pelasti henkiä, niin tota, ikään kuin taivaalle ilmestyi tämä kokonaisuus, että mistä tässä kaikessa on kysymys. Ja sitten se kore siellä keskellä, se ydin. Ja tota, se oli varmaan, ja uskon, ja niin kuin tuossa Oskari kirjoittaakin tuossa kirjassa, se on ollut se elämäntehtävä, mitä varten Aki tänne maailmaan on tullut. Niin se on aika jännä, että siinä tuli tämmöinen viesti, että tätä varten olet niin, syntynyt. Nimenomaan, joo. Ja, no se aika sitten oli 1,5 vuotta. Että nämä tehtävät voi olla aika lyhkäisiä. Valmistautuminen voi olla pitkä. Ja hän oli huippu. Sehän tässä on se merkillinen puoli, että Akistahan kehittyy aivan huippu ortopedi. Ja ammattilaiset, joita mäkin paljon tapasin siis oman tehtäväni vuoksi, niin monet sanovat, että Aki oli yksi parhaita olkapään nivelen korjaajia, joka on se vaikein. Että hänellä oli hämmästyttävä kyky leikata niin, ettei se verekkyys siellä niin kuin pilaa leikkausta. Ne kuvaili mulle sitä. Ja tota, sehän oli se Akin yksi tuho sitten. Hänhän oli työnarkomaani. Että tämä leikkaaminen
koituikin sitten, se siunaus koitui tietyllä tavalla kiroukseksi. Että hän sanoi kerran mulle, että hän elää vain puukon varressa, joka kertoi sitä, että hän tuntee elämänsä silloin, kun hän saa vetää viiltoa ja lähteä tekemään näitä korjauksia. Ja se oli varmaan sitten myöskin se, että miksi avioliitto ajoi Karille, että Aki oli niin työorientoitunut. Ja kun ajattelee, että se hänen, miten pitkä oli se hänen uransa ennen tätä 1,5 vuotta, joka sitten tuli niin kuin siihen loppuun, niin se on ollut kaikki valmistautumista tätä varten, mistä tuo kirjakin on ollut niin kuin kirjoitettu. Joo, kyllä. Jos miettii tätä kirjan sanomaa, eli tätä syvä Korea, niin, millä tavalla susta Aki toi tämän esiin käytännön elämässä? Kerranhan sanoi mulle, että Seppo, meillä on aika hyvä toimia yhdessä, kun meillä on sama Kore. Joo. Ollaan Jumalan lapsiin, se vielä tarkensi. Joo. Tämä onkin mielenkiintoinen kysymys. Nimittäin mä muutamassa yhteisissä projekteissa, varsinkin yhden ison firman johtoryhmän kanssa oltiin koossa, jossa oli tosi paljon ongelmia ja me vuoroperään sitten näitä asioita vietiin jo niin omalta osaltamme eteenpäin, esitettiin ja vietiin sitä porukkaa, valmennettiin eteenpäin. Ja siellä muistan hyvin, kun mietin, että nyt Akin pitäisi puhua siitä syvästä Koresta ihan oikealla nimellä. Mutta jotenkin Aki jänistikään. Mä en tiedä, mikä siinä oli. Et se jäi epäselväksi. Se, enemmän mä vaistosin, että ne ihmiset ymmärsivät niin identiteetiksi sen. Totta kai se on syvä identiteetti. Mutta siinä tämä ulottuvuus tähän Jumalaan, tähän Jumalan lapseutoen, niin se niin puuttui. Ja mä sitten siinä pohdiskelin mielessäni, että olisiko se ollut Akille kuitenkin sitten sillä tavalla aika iso askel tämmöisissä tilanteissa astua sinne sille puolelle, kun hänen kaikki ne avustajansa, jotka oli sitten siinä hänen firmassaan niin kuin palkattuna, niin nehän oli ihan niin sanottuja normaalia ammattilaisia. Ei niillä ollut tätä Jumalan lapseutta sillä tavalla. Mutta se näkyi siis ja kuului rivien välissä koko ajan. Jos osasi kuunnella tarkasti, niin se, että mistä tässä on kysymys, se tuli sieltä rivien välistä. Joo. Ja mä joskus kaipasin, että hän olisi ajanut vähän kirkkaammilla valoilla siinä. Mutta en tiedä sitten, mä en ole Jumala, olen vähän Jumalan lapsi, ja että oliko niin, että Davosissa olisi ollut sitten se paikka, jossa hän olisi niinku räjäyttänyt pankin tällä tavalla. Vai onko sitten se, että se on nyt tässä? Koska tämä on se, mistä hän oikeasti niin kuin sai tehtävän. Olin sairaalassa Sveitsissä ja Aki oli aika heikossa kunnossa. Ja kysyin, että miten aiot hoitaa tätä tilannetta nyt. Niin hän sanoi, että no Hamilton kysyi tätä samaa, että mä sanoin Hamiltonille, että elämä on Kristus ja kuolema on voitto, niin menen pokkaamaan jonkunlaisen palkinnon sieltä, että oikeastaan ongelma on enemmän palkintojen jakajalla, mutta kun tässä niin kuin armoon luotetaan, niin täytyy luottaa loppuun asti. Ja Hamilton oli sitten kysynyt, että kuinka minun sitten käy, ja Akisa oli sanonut, että voisit vähän säätää vielä, ja siinä oli jotain ehkä säätöä tapahtunut silloin. Siinä vuonna Hamilton voitti sen maailmanmestaruuden, mutta Abu Dhabissa hän palkintokorokkeella seisoessaan käänsi selän yleisölle. Se oli pelkkä viho ja siinä oli selän kokoinen risti, oli tatuoitu, että hän oli nyt ilmeisesti säätänyt sitten vähän. Ja hänellä tämmöinen uskonnollinen puoli on vahva. En tiedä, onko Akin peruja sitten, mutta Aki jotenkin puhumatta mitään kuitenkin niin kuin toisen asian esille. Juuri näin. Että tämmöinen
Että hän ei ollut mikään matkasaarnaaja, joka tyrkyttää, vaan, vaan pisti ihmiset miettimään. Kyllä, juuri, tämä oli juuri se, että se rivien välissä tuleva, siis se Akin persoonasta tuleva juttu. Ja jos ajattelee ihan niin kuin puhtaasti järjellä, niin tota, Ähtäristä lähtenyt huippujääkiekkoilija, jolla ei ollut mitään mahdollisuutta päästä lääketieteelliseen omien sanojensa Joo, mukaan. Niin hän sanoi. Ja hän teki diilin Jumalan kanssa, Joo. mutta lupasi antaa sitten elämänsä Jumalan käyttöön niin kuin Jumala haluaa käyttää. Joo. Ja tota, hän on lääketieteellisessä, hän läpäisee sen, hänestä tulee, hän tota, erikoistuu, tulee huippu pidetty ja joka paikka, mihin hän meni, niin ikään kuin Midaksen kosketus, eli kaikki muuttuu kullaksi. Joo. Siis kaikki menestyy, mihin Aki pani kätensä. Joo. Ei sitä voi säkänä pitää. Kyllä, jos ei usko Jumalaa, niin sitten pitää uskoa johonkin kummalliseen juttuun, mutta Akilla se oli hyvä usko, että Jumala vie hänet. Joo, kyllä. Akihan oli siitä kummallinen, että hän ei oikeastaan pyrkinyt mihinkään, vaan hänet aina löydettiin. Juuri ja, näin, joo. Sä olit Kallionpään Mara saarnaaja, niin tota, kysyi kerran kokouksen jälkeen, että kukahan lähtisi jonnekin Etiopiaan. Onko tiedossa ketään, Aki ilmoittaa melkein saman aikaisesti, että hän voi lähteä. Niin hänestä tämmöinen outo piirre, mutta sä olit siinä tilanteessa, missä Ron Dennis soittaa. Joo, oli, joo. Ja mitäs Ron Denniksellä oli siellä McLarenin tallipäivä? No tässä taas, että suomalaisille kirurgille, joka oli luonut hyvät suhteet urheilijoihin ja tota, Mika Häkkinen oli tietysti yksi niistä, ja hän oli aika tärkeässä roolissa siinä toipimusprosessissa, plus Mikan perheen kohdalla. Niin tota, miten on siis mahdollista, jos ei Jumalan sormet ole pelissä, että sen hetken valovoimaisin tallipäällikkö, McLaren, Ron Dennis. Me ollaan palaverissa Helsingissä tuossa kämpissä Akin kanssa, oli näistä urheilijoiden sen joukon eteenpäin viemistä, joka meillä oli se Suomen olympiakomiteassa ja suunniteltiin vähän niitä asioita. Kännykkä soi ja Aki vastaa ja rupeaa puhua englantia ja näyttää mulle suulla, että mä kuulen koko puhelun, jossa Don Dennis tarjoaa Akille sitä paikkaa sinne tota McLareniin. Josta sitten lopulta tuli, että hän oli johtoryhmän jäsen ja oli paljon suuremmassa roolissa kuin lääkärinä. Joo, kyllä. Ja tota, sitten Aki sanoi vaan mulle, että älä nyt kerro kenellekään tätä hyvää julkista. Mä nauriskelin yksin, että tässä kävelisi tuonne iltalehteen, niin saisi kuupin saman tien. Kyllä. Eihän tämä voi olla, Seppo, mahdollista, jos se Jumalan sormet on. Niin, siis se nyt, kun näkee sen koko tota sen matkan, minkä Aki on kulkenut ja kulki sitten kuolemansa asti. Kuoli hyvin nuorena periaatteessa. Niin tota, nekin koettelemukset, jotka siellä matkan varrella on, niin että onko ne ollut siis hänen kompastuskiviään vai onko ne ollut niitä, jotka vei hänet vieläkin enemmän armon varaan. Yeah. Ja kyllä mä luulen, että sille puolelle se menee. Eihän ne helppoja asioita ollut. Aki on kokenut äärimmäisen vaikeita tilanteita, joitakin, jotka itsekin tiedän ihan sieluhoidollisen keskustelun jälkeen, jotka olen luvannut hänelle, että vien mukanani hautaan. En kerro kenellekään. Ja tuossa aika kirjassa niistä ei ole tietysti sanakaan, koska ne on niitä niin, asioita. Aivan. Siellä on häivähdys siis, että on tapahtunut asioita, mutta mikä oli se kokemus niin kuin siellä hänen elämässä. Kyllä mä luulen, että Jumalan palapeli on ollut Akin kohdalla niin, että hän pelasi sen siis. Tämä kirjahan on sillä, että siinä on Aki hyvin paljaa, että siinä ei ole mitään semmoista sankariteologiaa, vaan aika raadollinen Aki, mutta kyllä. Samalla siinä näkyy niin kuin se armon osuus niin kuin kasvaa. Joo, ja se lepo armossa ja se luottamus, siis semmoinen lapsenomainen luottamus, joka tuommoiselta ihmiseltä voisi kuvitella, että sitä ei löydy, kun on niin paljon omaa osaamista. Me rukoiltiin Akin kanssa päivittäin, sitten mullakin se kesti 1,5 vuotta,
Ja hänellä oli kipuja, niin hän pääsi niistä ja vähän haastoi sit kollegoit, kun oli aika rohkea, niin hän sanoi, että kun rukoillaan, niin kivut lähtee. Ja sanoi, että joo, ja ne placebokaan sinun toimikin. Jotain energiaahan siinä Siinä täytyy olla, on, joo. joka on hyvää syöpäsolut tasollakin. Niin, hän on pyhäinkäännön persoona. Joo. No siitä me emme tiedä mitään, mutta jotain hyvää näyttää joo, kyllä, tapahtuvan. Ja just joo. se oli kummallista, että siinä ei mitään dramaattista ihmeparantumista tapahtunut. Hän sai sen jatkoajan ja senkin tarvittiin leikkaus. Et se Kyllä, leikkaus ehkä tuli sitten, että kun sitä rukoiltiin paljon, niin se jotenkin muuttui semmoiseksi se solukko siellä, että sitä voitiin niin leikata. sitähän ei Joo. ensin pystytty Ei, millään ei. leikkaamaankaan. Joo, kyllä. Sehän se Joo. koko idea oli, se oli se mies niin kuin täynnä, se, niin kuin hän Joo. sanoi mulle, että se on niin kuin lohikäärme Joo. täällä Joo. kulkee. Joo. Että se, että kun tuossa sanotaan, että se on niin kuin, haimasyöpä, niin voi se lähtökohta olla haima, mutta sehän oli koko mies. Joo, Että siinä kyllä. mielessä Joo. se sitten tuli sellaiseksi, se kasvain, että se 13 tuntia kun leikattiin, niin Joo. se pystyttiin ottamaan pois. Joo. Sekin on kertoa Akista kyllä. Sä tulit aika jännään vaiheeseen sitten Akin Joo. elämään, että siis nämä kaikki oli jo tapahtunut, kun sä tulit. Joo, kyllä. Eli Joo. hän oli sitten jo tässä kurimuksessa tämän oli, tautinsa kanssa. Joo, kyllä. Ja se oli se yksi rukoushetki, se oli jossa siellä, sä tapasit oltiin Leppilammen ensimmäisen piirissä. Nimenomaan. Joo, ja, Joo. ja sitten se yhteys alkoi. Siinä se 10 minuutin... rukouksessa syntyi. 10 minuutin... Joo, selkeä, me oltiin aika tiiviisti katso, että onko tämä semmoinen mies. Ja, niin, mä en edes tajunnut, että mies hän skannasi hahmottaa sinut, noin nopeasti. Joo, joo, kyllä, joo. Ja sitten alkoi yhteistyö. Aika jännään vaiheeseen siis todella tulit, jonka mä taas jälleen kerran, kun katsoin sitä kokonaisuutta, jos yritetään hahmottaa, mitä kaikkea siinä tapahtui, niin eihän tämä voi olla sattumaa, vaan kyllä Jumalan niin kuin palapeli on ollut se, että näin se vaan meni. Yeah. Kyllä mulla semmoinen käsitys jäi, että ilman tätä sinun niin kuin sielunhoitajan roolia, pastorin roolia, niin tämä olisi ollut toisenlainen tämäkin loppu. Että sä oot ollut aika niin, lailla jotenkin, tärkeässä tilanteessa joo. ja roolissa joo, jo, siinä. Kyllä. Ja mä tunnistin sen, että mun on ihan hyvä olla, tärkeä olla niin, tosiaan. Joo. Silloin kun Aki leikattiin, niin hän oli sitten sanonut kuitenkin pikuvelelle, että Sepolle pitää ekaksi soittaa, että mä oon hengissä. Niin just, eli se, joo. Vanssi sitä vähän ihmetteli, että miten sulle. Niin, mä sanoin, että mä oon sen hoitaja ja mä oon joo, sen niin kuin kyllä, rukoilijakaveri. Joo, sekin oli jännä, kun sitten se puhui hänen kanssaan puhelimessa, kun hän oli teholla sen jälkeen. Siitä oli varmaan mennyt sitten leikkaukset päivä tai kaksi. Joo. Hän makasi teholla ja juteltiin siinä. Hän oli sitten jo sille toipunut, että hän pystyi juttelemaan. Aika lailla oli ääni niin kuin Akin ääni, että se ei Joo. ole edes väsynyt. Joo. Sitten hän kysyi multa, että arvoin, mitä mä Tapsa teen tässä. Tiedänhän mä, minkälainen tehon sänky on, että ei siinä letkuissa paljon tehdä. Niin sanoin, että mä jumppaan, että mä pyysin hoitajilta semmoisen jalkaprässin, että hän voi jumpata. Kyllä se oli Akia. Hän suoritti loppuun asti. Loppuun ja. Asti, joo. Että tämmönen mies. Mä olen tosi ylpeä. Mulla on kotona työhuoneessa semmoinen taulu, jossa on New Yorkin maratonilta tämmöinen sertifikaatti, jossa on sen maratonin läpijuoksuaika, milloin se tehtiin, ja että on osallistunut tohtori Aki Hintsan olkapään leikkausoperaatioiden valmennukseen. Mulla on sellainen kotona. Ai niin, okei. Okay. Meitä oli iso lääkäriryhmä ja minä, jotka oltiin New Yorkissa silloin okay. aikanaan. Sekin ja. On semmoinen hyvä muisto Akista. No joo, tänään olen elossa Aki Hintsasta kertova. Tuntuu, että Aki on tänäänkin elossa, kun joo. häntä muistelee. Ja, ja meille tietysti muistoissa aina ja monella tavalla esimerkkinä. Kiitos Tapsa, että olit tänään täällä ja kiitos teille, jotka katsotte tätä ohjelmaa. Tällainen kirja kannattaa lukea. Tänään olen elossa, Aki Hintsa.